taas. Nyt on tarjolla semmoisen jumppaa. Energeettinen, tehokas jumppo. Jos on liika energia, tämä kannattaa tehdä. Se on lyhyt, tehokas ja siinä hiki valuu. Hei, ensimmäinen askel taas. Juodaan vettä. Saa riittävästi nestettä kroppaan jaksaa liikkua. Okei. Valmiina. Sitten aloitetaan näin. Kevyt juoksu paikalle. Eli kevyt juoksu paikalle. Kädet mukaan. Ja rauhallisesti puoli minuutin verran juostaan paikalle. Hyvä. Jos tuntuu, voi just välillä kääntyä hän toisella puolella ja katso naapuri, moro. Katso eteenpäin, heippa kaikki. Katso sivulle. Ja 10 sekuntia jäljellä. Nostetaan vähän polvia korkeammalle. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Seuraava harjoitus. Saatiin vähän lempa-aika. Otetaan haarahyppyt täällä paikalla. Tehdään se taas noin 20 sekuntia putkeen. Sitten lyhyt 10 sekuntia tauko. Seuraava harjoitus. Näin tehdään aika tehokas hittitreeni. High intensity interval treeni. Valmiina? Okei, tehkää tilaa ja sitten 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Pienet ravistukset taas. 10 sekunnin verran tauko ja sitten seuraava harjoitus. Oletko te valmiina? Nyt otetaan kyykyt. Kädet suoraan eteenpäin. Hyvä asento ja näille mennään 20 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5 ja jatkaa. Jos tuntuu, voi mennä pienempi liikekin. Jos tuntuu helpolta, sitten vaan ihan syvää. 8, 9, 10. Eli pieni liike näin. 11. Tai syvää. 12. Tai voi vaihdella. 13. Pieni. 14. 15. 16, 17, 18, 19 ja 20. Hyvä. Taas vähän ravistukset. Vähän pyöritään. Sitten otetaan seuraava teholiike. Nyt tehdään niin, että tässä vaiheessa tehdään taas pikkujuoksu, mutta kantapää etuun. Valmiina? Nyt lähtee ja hap, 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 hap. Kantapää paikalla. Hap, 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 hap. Hyvä. Jaksaa. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Hyvä. No niin. Sitten siirretään eteenpäin. Seuraava harjoitus on askelkyky. Eli otetaan hyvä ryhdikäs asento. Askel eteen, polvi alas, takaisin. Ja sitten toinen jalka. Tämä on se liike. Eli vuorotetaan vasen jalka, sitten oikea jalka. Tehdään nyt yhdessä 10. Valmiina? No niin, ja vasen, hyvä. Oikea. Vasen, oikea. Vasen, oikea. Ja vielä 5. Vasen, oikea. Vasen, oikea. Voi ottaa kyynärpää mukaan, jos haluaa. Ja viimeinen. Vasen. Ja pysy hetkessä siellä. Hyvä. Tuntuu koukastajia ja koko kroppalla. Okei. Sitten seuraava harjoitus. Otetaan leveä haara
asento. Kädet sivuille nyt. Vuorotelle kosketan täällä varpaat. Ja sitten toisella puolella. Näin. Heiluriliike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sujuuko hyvin? Ja ottaa vielä vähän leveämpi. Ja tehdään toinen kerta 10. Valmiina. Ja 1, 2, 3, 4. Hyvä kierto. 6, 7, 8, 9, 10. Huhhuh. Ja ravistellaan. Ravistellaan. Sitten otetaan taas pieni juoksu. Nyt nostetaan polvia näin. Tehdään sitten 10 sekuntia, kun sitä on sen verran tehokas liike valmiina. Eli NYT nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hyvä. Sitten lopuksi otetaan semmoisen kokonaisvaltainen venytys mukaan. Laitetaan kädet yhteen, käännä kädet toisinpäin, kädet ylös ja sitten mennään vielä varpaille. Varpaille hyvin ojennettu. Hyvin ojennettu. Ja vähän ravistella. Pyöritetään. Olkapäät auki. Pyöritetään. Lantio hyvä auki. Toiseen suuntaan vielä. Hyvä. Ja sitten lopuksi mennään vielä varpaisiin nikamakeralla. Kluk, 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 kluk. Ja siellä hetki pysähdytään. Hyvä. Minkälainen fiilis? Mulla ainakin heti valuu. Ja mahtava fiilis. Nyt jaksaa kyllä tehdä lisätyötä tänään. Heippa, muistakaa jumpata. Moro!